No niin, nävyarvostelut jatkuvat ja nyt olemme sitten yhdistyneet kuningaskunta, eli taitaa olla Englanti, Southampton, Halsbury ja perustettu aktiivinen vuodesta 2017. Bändin nimi on Dwarf Delf ja eeppistä tunnelmallista black metallia. Itse en ole tätä Dwarf Delfia kuunnellut, koska minulle on monta vuotta sitten jo eräs kaveri laittoi, että hei, suomeksi, että hei, Heavy Metal Grandfather, että ota kuunteluun tällainen levy. Ja sitten kun näitä on ollut aina paljon, niin olen ajatellut, että no jossain vaiheessa kyllä otan kuunteluun kyseisen Dwarf Delf-levyn. Ja nyt sitten hän ilmestyi pari kuukautta sitten uusi levy, joka kulkee muistaakseni nimellä The Fallen Leaves. Ja tämähän oli sitten kuitenkin otettava tarkistukseen. Ja niinpä minä sitten kuuntelin kyseisen levyn The Fallen Leaves, joka on sanotiksi tunnelmallista eeppistä black metallia. Sanotaan näin, että yllättävän hyvä. Siis alussa niin kuin totta kai, näitähän on tullut taas näitä uusia levyjä ja tulee aina vastaan näitä, niin yllättävän hyvä on tämä. Jos miettii, että tästä on kuitenkin paljon niin kuin tullut vastaan arvosteluja monestakin suunnalta, niin sanoisinko näin, että kun Napalm Death, tämä on muistakin Napalm Recordsin levy, niin eeppistä seitsemän biisiä, sanottaisiko näin lyhyesti, eeppistä black metallia, jonka takana on hahmo Tom O'Dell, joka julkaisee viidennen albuminsa The Fallen Leaves, niin tämä helmikuussa tuli. Eli tämä on Kalata, Broodin, Souljurin ja Summoningin vaneille. Eli jos pidät Summoningista, Kalata, Broodista tai Souljurista, niin tämä on sinun levysi aivan selvästi. Ja kyllähän tässä on tolkien meininkiä, jos mietin kokonaisuudessaan, niin paljon on semmoista summonin vivahteita. Mutta niin kuin kokonaisuudessaan, niin lyhyesti ja ytimekkäästi, niin semmoista syntikkamelodillista black metallia ja tämä on edelleen, Dwarf Delf on multi-instrumentaali britti Tom O'Dellin työ, joka myös käsittelee taitavasti sekä puhdasta kovaa laulua ja ilmeisesti myös semmoista black metallista laulua. Hänellä on virkistävä huumoritaju, sillä hänen Bandcamp-sivunsa kertoo yhden miehen studioprojekteksi Southamptonista, Iso-Britannista, joka kulkee Tolkien pohjoisen eeppisen metallin täysin tallaamattomassa polussa. Tämän julkaisun on Tolkien teemoja ja kuitenkin on vältytty koskemattomien tarinoiden surusta kamppailusta todellisuuden kanssa. The Journey and Dove-kappalen instrumentaalin avaus eli alkubiisissä on Caladan Broodin ja Eldvarin sävyjä, mutta se on välitetty selkeästi ilmaisulla kuin niissä on mahdollisesti vähän enemmän yhteyttä ja melodeellisia kyseiseen biisiin. Loistokkaasta The Dust Well or Return-kappaleesta, niin siinä on kansahenkinen melodellisen Atmos Blackin elementit. No sitten biisi This Shattered World on raskaampi, mutta innostavampi ja semmoinen tremolo-valinnalla tehty biisi, johon Mist of Misery voisi vaatia, mikä johtaa huiput. Huiput täynnä totutukset tiukassa, jos mietitään 42 minuutissa, ei ole hukattu sekuntiakaan. Eeppinen seikkailu jatkuu kappaleella Escape from the Dream Spire, joka antaa tilaa sekä puhtaalle lauluvälille ja nopeammille mustuneille metalliosuille, eli black metalliosuille, ja melko helvetin vaikuttavan levyn biisiä. Koteen myös esimerkiksi Deliverance, joka todistaa myös sen. Erilaisia tyyliä, sanottaisiko näin, ja instrumentaalisesti tukee tämä levy. Aavistus, melodi, detti ja jopa pari semmoista deathcore blacki. Esimerkiksi päätöskappaleessa on avaus djembalo ja elektronin semmoinen
sekoitus niin kuin elektronista syntikoita ja melodeellista kitaran soittojen välillä. Siis sanotaan näin, että ei yllättävää, mutta että Carlton, Carl Brandin ja Eld Wirdinin ja Rogatsin ja Ash of Asesin ihailijoiden pitäisi löytyä tämä helpompi. Eli tämän kyllä ehdottomasti Kalanden Broodin, Kaladan Brood fanien ja Summonin fanien tämä levy pitäisi ehdottomasti kyllä löytää ja tutkia. No mitäs minä tälle annan? No minä annan tälle tietenkin, koska minä pidin tästä todella paljon. Tämä on 4/5 levy. Aivan uskomattoman hienoa, eeppistä, tunnelmallista black metallia Englannista. Suosittelen lämpimästi, eli War of Delph ja The Wallen Leaves. Ehdottomasti kuuntelun, suosittelen lämpimästi. Siinä se oli nyt tämä kyseinen levy ja jatketaan eteenpäin.